No kyllä me jokainen tarvitaan vettä joka päivä ja suomalaiset keskimäärin tarvii 150 litraa vuorokaudessa. Suuri osa kuluu kylppärissä ja vessassa. Ja välillisesti me käytetään vettä monta tuhatta litraa vuorokaudessa, koska kaikkiin tuotteisiin sisältyy vettä. Ja nyt jo on monia maita maailmassa, joissa vesivarat on hyvin niukat ja ilmastonmuutos todennäköisesti tulee monen maan vesivaroihin vaikuttaa oleellisesti. Toisilla lisää, toisilla vähentää ja tämä on kyllä hyvä tietää. No, tämä mun tutkimus on tyypillisesti sellainen, että tässä hyödynnetään alan tieteellisiä julkaisuja, joita tästä aiheesta ilmastonmuutos ja vesivarat löytyy satoja, tuhansia. Et niistä pitäisi vaan pystyä löytämään semmoiset oikeat ja relevantit. No, se ei oikeastaan ole tässä tapauksessa kovin vaikeatakaan, koska vaikka tutkijat käyttää eri malleja, niin kyllä ne tulokset on hyvin samansuuntaisia. Että ne alueet maailmassa, missä jo nyt on niukat vesivarat, niin ne niukkenee entisestään. Välimeren alue on siitä hyvä esimerkki. Espanja, Marokko, tietysti sitten Arabimaat. Esimerkiksi Jordaniassa on tosi olemattomat vesivarat ja ne pienenee entisestään. Kalifornia, ylipäänsä Välimeren ilmastonmaat, Keski-Aasia. Tämä on kurjaa. Monissa näissä maissa on voimakas väestönkasvukin, joka sitten tietysti lisää näitä paineita. Et siellä todella pitää sitten miettiä, että miten selvitään tulevaisuudessa. Tässä on useita valokuvia, joita mä oon ottanut, kun mä oon maailmalla kiertänyt, ja, jotka liittyy aiheeseen. Tässä on riisipelto Kiinasta, on yksi valokuva. Riisihän tarvii paljon vettä, että se kasvaa. Sitten on Kolumbian jäätikkö Kanadasta esimerkkinä siitä, kuinka jäätiköt pienenee. Ja jäätiköt ruokkii oikeastaan tai juottaa siis 1,5 miljardia ihmistä etupäässä Aasiassa. Monet suuret Aasian joet alkaa Himalajan jäätiköiltä. Sitten tässä on kuvaa Egyptistä, missä yritetään saada aavikolle kasvavaa metsää, eukalyptuksen taimia. Jokaisen puun juurelle tulee kasteluletku. Kuvanotosta on 30 vuotta. Olisi mielenkiintoista nähdä, onko siinä metsä tänä päivänä. Kyllä jokainen maa joutuu miettimään, että mihin sitä vettä siinä maassa kannattaa käyttää. Onko esimerkiksi sellaisia käyttömuotoja, sanotaan joku viljelymuoto, joka kuluttaa vesivaroja suhteettoman paljon, olisi parempi hankkia se tuote muualta ja käyttää se vesi sitten vaikka siihen, että kehitettäisiin asutuksen vesihuoltoa. Tämmöisiin kysymyksiin joudutaan vastaamaan ja sitten kenties joudutaan turvautumaan suolanpoistolaitoksiin. Vettähän on maapallolla hirveästi. Tässä meidän vieressä on Suomenlahti ja suolainen vesi kyllä, siitä ei ole pulaa, jos vaan se rannikko on lähellä. Ja näähän on lisääntynyt hirveästi nämä suolanpoistolaitokset. Esimerkiksi Espanjassa niitä on paljon, Kanarian saarilla, näin poispäin.